Ai miksi pitää syödä raakaruokaa? No, sen takia, että voi hyvin, voi paljon paremmin. No, uudenlainen tapa kokkailla. Et mun mielestä on semmoinen niinku... Itse asiassa jos ajattelee tulevaisuutta niinku ilmaston lämpenemistä ja tätä. Semmoinen, että me ollaan niinku ajan hermolla. Tässä on tämmönen lautanen, johon tulee kräkkeri ja riksa ja sitten villivihannessalaattia. Siinä on villivihanneksi ja pääsääntöisesti sitten siinä on mantelia, käsypähkinää ja saksanpähkinää sekoitettuna, oliiviöljyä, jotain mausteita. Leikkaan tätä, kun tämä on ollut jäässä. Niin nyt mä leikkaan tätä, kun tätä ei tullut palvelua kuin aikaisemmin. No tässä on nyt Tiinan itse asiassa tekemä kakku, jonka ohi on semmoinen perus raakakakku. Tiina on ihan itse säveltänyt, että mäkään en tiedä. Täytyy nää maistelee. Nää kukat oli vähän rekvisiittaa, mutta tää on semmoinen. Tässä on appelsiinisuklaamousse. Mikä se on se kastike? Se on kastike. Hapankaalin kurkuma. Onko se sun resepti vai? Joo, mun. Joo. On kyllä hyvä näköisiä noita kräkkereitä. On paljon lehtivihreätä, mikä puhdistaa kehoa ja elimistöä. Ja etenkin tuo vehnäoras on tosi superterveellistä. No vehnäorasta ehkä niinku semmonen 1.5 desiä päivittäin. Ja sit kannattaa pitää myös taukoja, jos vaikka kuukaudessa pitää viikon tauon. Sitten 3 viikkoa päivittäin. Kannattaako sitä ostaa ulkopuoliselta tai itse kasvattaa? Mitä sä haluaisit? Se on vähän mitä on aikaa ja mitä tykkää. Itse kasvatettuna se on toki paljon edullisempaa, mutta se vaatii vähän enemmän vaivaa. Tämmöiset kyllä myydään valmiina. Ja nyt juodaan päivän kunniaksi. Yes. Ja terveellistä. Ja terveellistä se onkin. Mitä käy kaupaksi parhaiten? Ehkä pizza. Pizza ja suklaa. Meillä oli aikamoinen ruuhka tuossa aamulla. Tai ei aamulla, kun silloin kello 1. Tavallaan nyt huomattiin, että tarvetta on, on talkoa työvoimalle. Toivottavasti saada lisää jäseniä. Ehdottomasti. Ja sitten aktiivijäseniä. Tavallaan hei säkin sitten, kun olet nyt uusi jäsen, niin tuut. Jatkossa. Eli hei, tähän kirjoita käsin oma nimi ja osoite, ton voi leikata niinku irti. Ja sitten tässä on nämä jäsenedut. Okei. Siitä sitten se lähtee tähän. Tämä jää mulle itselle sitten toi kortti. Tai sitten kannattaa pitää rahapussissa, että esimerkiksi Silvopleissa ne haluaa nähdä sen. Joo.